Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde. Muistaaks kukaan enää mua? Siitä on vähän aikaa, kun viimeksi on tänne kanavalle video tehnyt, mutta tervetuloa lämpimästi jälleen uuden videon pariin. Nyt aiheena jalkapallo, josta moni on toivonut videoita. Ihan syystäkin, koska ehdottomasti vuoden hienoin juttu, jalkapallon EM-futis on alkamassa. Tällä videolla ennakoin nimenomaan kisoja huuhkajavinkkelistä. Pahoittelut, että tosiaan aika vähän on videoita tullut tällä hetkellä tänne tehtyä. Yksi syy siihen on selkeästi se, että töitä on ihan perkeleesti, ja mun on vähän pakko vaan nyt sitten priorisoida. Tää ei ole mulle mikään niin kuin rahaa tuottava työ tää YouTube, vaan tää on ihan puhdas harrastus ja intohimo, ja sit vaan joskus on pakko vähän priorisoida. Mutta Liigalaispodcast on kuitenkin myös täällä YouTubessa. En tiedä, ootko tutustunut, se keskittyy ennen kaikkea urheiluun ja jääkiekkoon. Mutta itse asiassa tulevan maanantain, siis jota ei ole vielä julkaistu ensi maanantain jaksossa, Lennart Petrelin kanssa käydään läpi myöskin futiskisoja. Mutta jos et ole tuota Liigalaisia kattonut, niin käypä kurkkaa. Siellä puhutaan ihan ajattomastikin jääkiekosta ja se löytyy täältä YouTubesta, eli YouTubesta. Mutta joo, nyt siis tämän videon aiheeseen. Ensinnäkin toi tapa, millä huuhkajat julkaisi joukkueen, se on nyt siis herättänyt kuulemma ihan maailmanlaajuistakin huomiota. No, me Suomessa aina tykätään, kun jossain joku kirjoittaa jotain meistä, niin sitten tehdään aina isoja uutisia. Mutta ihan näin Suomen vinkkelistä futisfanina, oikeastaan niin kun mä oon näyttänyt tota videoa nyt myöskin mun sellaisille kavereille, jotka eivät millään tavoin seuraa huuhkajia tai jalkapalloa, että mitä mieltä ne oli siitä, niin kyllä kaikki on aika haltioissaan. Tää on se video, katsotaan pieni pätkä. Nuorempana mun ehkä suuri haaveeni oli tulla loistavaksi maalivahdiksi. No, meni miten meni, mutta onneksi meillä on nyt huippuveskari, Lukas Radetzka. Tervetuloa Engiin. Me olemme Suomi. Eihän toi niinku tuotannon tasoltaan ihan hirveästi häikäse, mutta idea on hyvä. Ja mitä tuolla varmasti halutaan, niin nimenomaan kertoa vähän laajemmin, että futiksen EM-kisat on alkamassa, historiallisesti huuhkajat on mukana ja se niinku koko yhteiskuntaa levittäytyy. Totta kai HC-futisdikkarit Pohjois-Kaare elää hengessä mukana, mutta nyt olisi niinku kivaa, että saatais katsomaan Yleltä niitä pelejä, niitä ihan tavallisia tyyppejä, niitä, jotka nyt parhaillaan katsoo Lätkän MM-kisoja, niitä samoja tyyppejä. Saataisiin myöskin futis katsomaan ja nimenomaan katsomaan EM-futista. Se nimittäin oikeasti sitten myöskin vaikka Veikkausliigaseurojen taloudessa näkyy säkkiä, jos siellä peleissä alkaisi se muutama sata sellaista satunnaiskatsojaa enemmän käydä. Se on äkkiä iso raha Veikkausliigaseuran budjetissa, ja vaikka mä ymmärrän menestyminen EM-kisoissa tai ylipäätään pääseminen EM-kisoihin ei suoraan näy Tampereen Ilveksen tai Helsingin jalkapalloklubin lippuluukulla, niin on sillä niin kuin yhteiskunnallinen merkitys. Jalkapalloyhteiskunta. Kohti sitä ollaan varmasti menossa. Oikeastaan ainoa, mitä mä tuossa videolla vähän jäin miettimään, oli tämä. Pysäytetään vielä tähän. Tästä on nyt alettu heiluttaa rasistikorttia. Ja jokainen ymmärtää. Jokainen varmasti ymmärtää. Suomen Palloliitto ei todellakaan ole halunnut tehdä mitään rasistista. Se nyt on päivänselvää. Sitä kai ei hulluin kiilusilmäisinkään rasistikortin heiluttaja ole nyt väittänyt. Mut sitten, miksi? Miksi annettiin edes se mahdollisuus? Olisiko toi video voinut mennä vielä yhden silmäparin kautta? Aika usein isoissa yrityksissä on semmoinen muutaman silmäparin sääntö, että kun tehdään tärkeitä sopimuksia tai mitä tahansa, Palloliiton vinkkelissä toi julkistus oli todella tärkeä asia. Niin sen näkee aina muutama eri ihminen, että saadaan eri kommentteja. Sillä poistetaan se, että mun vastuulla on katsoa, se on ok, julkaiskaa. Sillä poistetaan se vastuu siltä yhdeltä henkilöltä, koska inhimillisiäkin virheitä tapahtuu. Mä ymmärrän. Tossa ei tosiaan kukaan Palloliitossa nähnyt mitään ongelmaa. Jos mä oon rehellinen, en minäkään näe siinä mitään ongelmaa. Mutta pointti, että miksi annetaan edes se mahdollisuus nähdä se ongelma. Voi vitsi, kun toi pieni muotovirhe olisi jäänyt tekemättä. No, se meni nytte. Lähdetään kattoon, miltä joukkue näyttää. No, maalivahtiosasto, ei mitään yllättävää. Voidaan hypätä tästä suoraan eteenpäin. Tähän osastoon voidaan luottaa. Sitten me tullaan puolustajien puolelle. Tässä olikin nyt sitten Kanervalla mielenkiintoisia valintoja. Mun mielestä sinällään oikeesti on typerä. Pitäisikö mun muuten nimetä tää video samalla lailla? Joo, mä nimeenkin tää muuten huuhkajat väärin nimetty. Mä teen sen saman kuin mä teen aina Leijonista. Joo,
sillä mä nimenkin tämän. Mulla on siis sellainen läppä, että aina kun Leijonat Lätkän MM-kisoihin valitaan, niin aina kun alkaa se, että väärin valittu joukkue, niin mä aina teen sen läpän nimeän videon väärin valittu. Ja nyt tämän videon nimi on Huuhkajat väärin valittu. Mutta siis, kun totta kai valintoja pitää kritisoida, fanien tehtävähän on nimenomaan yrittää niin kuin löytää epäkohtia. Sä fanitat jotain seuraa, jotain tiettyä pelaajaa, niin sulla pitääkin olla se tunne siihen valintaan. Mutta jos me nyt ajatellaan niin kuin pragmaattisen, älykästä, järkevää, rauhallista Markku Rive Kanervaa, niin voi herranjestas, mä vannon teille. Siellä pöydällä on ollut postitlappu poikineen. Siellä on siirrelty niitä nappuloita. Mietitty, herätty yöllä pohtimaan. Mietitty niin kaikki mahdolliset vinkkelit. Miten saadaan paras mahdollinen joukkue? Tullaan taas niihin rooleihin. Kannattaako jotain pelaajaa ottaa istumaan penkille, jos näyttää, että ei ole hirveästi peliminuutteja tulossa? Voiko sillä olla jokin vaikutus joukkueen kemiaan? Paljon tällaisia juttuja, mitä koutsi miettii. Ja sitten on tietenkin aina myös ne asiat, mitä ei välttämättä aina julkisuuteen asti myöskään tuoda. Mutta onhan se yllättävää, että Juhani Jude Ojala ei tuohon joukkueeseen mahtunut. Kokenut pelaaja, pidetty pelaaja niin median kuin pelaajienkin keskuudessa. Kieltämättä minäkin olin yllättynyt, että Ojala tuosta putosi. Toinen tietysti semmoinen paljon maajoukkueessa esiintynyt Albin Granlund on tuosta puolustuspäästä pois. Olisi varmaan voinut niinku kiikun kaakun valinta olla sitten myöskin joidenkin pelaajien kohdalla. Nyt se meni niin, että Robert Ivanov on joukkueessa ja sitten ainoa veikkausliigapelaaja muuten HJK on Daniel Osonesi on myöskin tuossa Huuhkaja-miehistössä. Sitten siellä on Väisäsen veljekset. No, sanotaan, että se selkeä juttu, mikä tuossa on, katsotaan täältä. Arajuuri, Toivio. Tähän tietysti meidän pitää voida luottaa. Jukka Raitala, kokenut, paljon nähnyt. Jere Uronen, Pyry Soiri. Nikolai Alho on myös muuten mielenkiintoinen juttu. Koska nyt näissä valinnoissahan tullaan myös sit sellaisiin juttuihin, että muistatko, kisojahan piti olla viime kesänä. Jos ne olisi ollut viime kesänä, niin tuossa joukkueessa olisi varmasti sellaisia pelaajia, jotka ei nyt tuossa joukkueessa ole, ja sama toisinpäin. On sanottu ja on helppo yhtyä, että esimerkiksi Nikolai Alho nyt viimeisen vuoden aikana pelasi itsensä sisään tuohon joukkueeseen. Ja sitten jos me katsotaan hyökkääjät, ehdottomasti yksi tämmöinen komeetta on Onni Valakari, joka ei olisi ollut viime kesän EM-kisoissa mukana, vaan nytpä on. Ja toinen tällainen ehdoton komeetta, ilman muuta, olisi ollut pois vuosi sitten, on tämä Markus Fors. Upeita otteita esittänyt seurajoukkueessa, maajoukkueessa, pystynyt tekemään niitä maaleja ja nyt sitten ansaittu kisapaikka. Mutta tuo Suomen hyökkäys, kun käydään tarkemmin läpi, no se Teemu Pukki, sitä ei tarvitse sen enempää tässä ihmetellä, muuta kuin että sanon vaan, että uskallan väittää tällä videolla, Teemu Pukki ei tule jäämään kisoissa maaleja. Mä en lupaa kävellä takaperin Helsingin ympäri, mä en ota enää yhtään tatuointia perseeseeni, mutta mä lupaan, Pukki tulee iskemään maalin noissa kisoissa. Oikeastaan sitten ainoa kysymys on se jokin loukkaantuminen, joka siellä taustalla on, mutta uskotaan, että se on hoidossa ja Pukki on siinä mielessä pelikunnossa, että pystyy kuitenkin niin kuin parhaansa antamaan. Ylipäätään toi Suomen keskikenttä ja hyökkäysosasto on mun mielestä tämän joukkueen mielenkiintoisinta antia. Glenn Kamaran merkitys tulee olemaan valtava ja mulla on haju, että Kamara nyt pelaa itsensä oikeasti nextille levelille myöskin seurajoukkueessa. Nyt se on se näyteikkuna sellainen, että nyt se pystyy vihdoin myöskin näyttämään vielä isommalle yleisölle. Kyllä futispiirit sen tietää, en mä sitä tarkoita. Mutta tää on huikea näytteikkuna nyt suomalaiselle jalkapallolle. Joku Valakari heittää 3 maalia näissä kisoissa, niin sit voi varata lentolippua vaikka vähän tonne Etelä-Euroopan suuntaan ja alkaa miettiä isompia joukkueita. Niin se futismaailma toimii. Näitä komettoja nähdään joka kisoissa. Isoissakin maissa on tapahtunut tällaisia käsittämättömiä pomppuja. Suomalaisilla on nyt erinomaiset mahkut päästä nextille levelille seurajoukkueessa. Siksi mä seuraan todella mielenkiinnolla Glenn Kamaraa totta kai. Mut sitten justiin Fors ja Onni Valakari, minkä verran minuutteja nyt sit lopulta saa, sen aika näyttää. Mä oon ennenkin sanonut, mä sytyn todella paljon Fredrik Jensenistä. Robin Lud on mun mielestä hieno, luotettava pelaaja. Jotenkin tuossa keskikenttä hyökkäysosastolla, niin mun mielestä on ihan oikeasti realististakin odottaa, että kyllä Suomi pystyy peliä tekemään, jopa palloa hallitsemaan. Toivon mukaan meidän puolustus pysyy
niin sanotusti kasassa. Siellä ei tapahdu typeriä sellaisia repsahduksia. Niitä ei ole Riven aikana kovin paljon nähty. Silloin aikanaan Paatelaisen joulukuusi aikaa. Silloinhan tuli ihan käsittämättömiä sellaisia niin kuin tötöilyjä siellä puolustuspäässä. Ukkojakin on vaihdettu, tietty rutiini on tullut. Mutta totta kai onhan se jännittävää nähdä, että miten kipsissä toi miehistö on siinä historiallisessa EM-avauspelissä ensi viikon lauantaina. Nimittäin se Suomen lohko on tässä. Mun näkemykseni on se, että helpoin nakki noista ehkä sitten olisi Venäjä. Belgia vastaan me ei tulla saamaan pisteitä. Otetaan tämä fakta tähän heti alkuun. Eli nyt kysymys kuuluu, miten toi Venäjä ja miten toi Tanska-peli menee. Avauspeli on tietysti heti jo supertärkeä antaa suuntaa. Mutta mä pystyn näkemään, että huuhkajat pysyy hyvin mukana ja voi aivan mainiosti ainakin toisen näistä joukkueista voittaa kisoissa. Mutta realismi nyt tämänkin kanavan katsojille. Ei Suomi ole missään nimessä ennakkosuosikki tuossa lohkossa jatkoon. Eli kyllä nyt täytyy sitten ylittää. Ja niin kuin mä sanoin, niin tyhmiä virheitä. Avausmatsi tosi tärkeä, että löytyisi se semmoinen luottamus, että ei nyt niin kuin jännitetä sitä, että nyt me ollaan täällä historiallisesti. Ja totta kai, Teemu Pukki, Tim Sparv, Joel Pohjanpalo. Kaikilla on ollut pientä loukkaantumista. Toivottavasti ukot on kunnossa, koska tietenkin me tarvitaan se paras miehistö. Suomen haastehan varmasti tulee sitten jossain määrin olemaan myöskin se tahti. Se semmoinen, meillähän ei voi olla minkäänlaista tuollaista rutiinia tuollaisesta tapahtumasta. Vaikka nyt stadionit ei ole täynnä, niin se median mielenkiinto, se koko Eurooppa seuraa näitä kisoja ja Suomesta sen aistii joka paikkaan varmasti sinne kisoihin. On tämä matkustelu ja sitten on tämä pelitahti, joka kuitenkin on tiivis. Alkulohkot mennään melko nopealla tahdilla läpi. Ja nyt kun Suomella varmasti kisoissa tulee jonkun verran haasteita sen pelinopeuden kanssa, sen niin kuin kentän hahmottamisen, että koko ajan joka tilanteessa ollaan ikään kuin hereillä. Jos me verrataan nyt vaikka Belgiaan, siinä on aika iso ero kuitenkin siinä rutiinissa Suomen ja Belgian välillä. Tämä näen niin kuin huuhkajien isona haasteena, että me pystytään olemaan siinä pelitempossa, siinä vauhdissa mukana, ja että me nimenomaan pysytään energisinä ja virkeinä tuossa pelitahdissa, kakkospelissä, kolmospelissä, ettei tulisi niitä pahoja repsahduksia. Se, millä Suomi varmasti pystyy aika pitkälti myöskin paikkaamaan, mä uskon Kanervan valmennustiimiin, mä uskon Suomen taktiseen osaamiseen, siihen, että se peli on tietyllä tapaa sementoitu, ne jätkät nyt tietää, mitä niiltä halutaan, se on ajettu sisään, se suomalainen tapa pelata jalkapalloa. Ja sitten totta kai Luke Radetski, hänen me voidaan varmasti luottaa. Kyllä sieltä pitää muutama nyrkki yläkulmasta käydä pallo hakeen veke, että Suomi pärjää. Mutta mä pidän ihan mahdollisena, että Tanska-Venäjä-peleistä tulee pisteitä. Belgiaa vastaan en anna huuhkajille kyllä mahdollisuuksia. Se on tosiasia näissä kisoissa. Näillä lähdetään sitten vallottamaan Eurooppaa niin kuin Euroviisuissa konsanaan. Kiitos kun katsoit tämän videon, kiitos kun oot mukana. Nyt mä aion pitää vähän kesäbreikkiä, mutta mulla on koko ajan myös valmius. Sanotaan, että huuhkajat ottaa avausvoiton kisoissa. Kyllä mä tuun täräyttää tänne jonkun live on tape-videon. Eli mä pidän ikään kuin valmiuden päällä, mutta mä en halua nyt muutamaksi viikoksi myöskään luvata, että mä teen tänne videoita, koska pakko on joskus vähän myöskin keskittyä noihin muihin hommiin ja ihan myöskin antaa vähän päälle lepoa. Seuraan tarkasti, miten kisat etenee ja olen valmiina reagoimaan. Samat sanat tietysti NHL-pudotuspeleihin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Hyviä EM-kisoja kaikille.
Me olemme valmiita. Pois parvi on! Seurakunnalle ja yhteiskunnalle tiedotetaan, että puhkeet on kisossa Dio Leo Väisenikin. Onnea Leo! Pyrry Sairi! Alama Brau, EM-kisajengis, puhkajat. Nyt mennään. Pausa Raivoin. Sä oot kisois Jere. Ykkösfanilta terkkuja. Sisko on ylpeä susta. Robert Teera, sama! Ja koko joukkue. Täällä eletään vahvasti mukana. Terkkuja täältä kentän laidalta. Soccer Mamin suosikki on Onni Valakari. Oi Suomi on, oi onni on. Thomas Lam. Kannustajat. Seuraavana Joona Toivio. Nesta Joona Toivio. Next player Joona Toivio. Hyvää matkaa kohti voittoja. Jokainen menestyvä joukkue tarvitsee yhden kemiläisen. Anssi Jaakkola, sä oot kisoissaan! Ei taukoa, kun sieltä tulee ja laukoo! Joni, taukoa! Come on! Tänään on tullut Jukka Raitalan vuoro tulla nimetyksi EM-ryhmään. Tse. Robert Ivanov, sä olet joukkueessa. Jee, tsemppi huuhkajat. Paavalissa Pyhä Pauli on kova sana, mutta ennen kuin Paulista tuli Paulis, oli Sauli. Sauli Väisinen, sä oot kisoissa, onneksi olkoon. Hyvä huuhkajat.